Termos ja tervetuloa Tekniikkaluolaan. Tänään polkastaan käyntiin uusi videosarja, missä Elisan tyypit lähettää meikäläiselle tavaraa ihmeteltäväksi, ja minähän niitä sitten ihmettelen. Ja ensimmäisenä vuorossa on Samsungin Music Frame. Eli mikä ihme se nyt sitten on? Video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Elisan kanssa. Tervetuloa mukaan videolle. Samsungilla on joitakin vuosia löytynyt mallistosta The Frame-televisioita, eli käytännössä TV, mikä sitten lepotilassa toimii tämmöisenä kuvakehyksenä. Eli sulla on vähän niin kuin taulu siinä olemassa silloin, kun TV ei ole päällä. No, nyt sitä ajatusta on viety pikkusen eteenpäin ja on tuotu markkinoille Music Frame, eli taulu, mikä on myös kaiutin. Ja ihan ensimmäisenä nyt katsotaan, että mitä sieltä paketista oikein löytyy ja kuinka tuommoinen otetaan käyttöön. Ja ensimmäisestä paketista löytyy tämmöinen toinen kuvakehys, mikä on sitten helppo laittaa siihen kehykseen. Seuraavana löytyy toi pöytäjalusta, eli sen saa sillä sitten näppärästi pöydälle asetettua tukevasti paikalleen. Sitten täältä pahvilaatikosta löytyy tuommoinen seinäteline, seinäkiinnike, millä se saadaan noin perinteisesti taulumaisesti paikalleen. Siellä on sitten vähän muitakin käyttöohjetta sun muuta. Ja sitten tuohon frameille tulee tuommoinen yksi ohut virtajohto ja toi muunta, ja sitten sen saa helposti tuonne johonkin jemmaan, että se ei ole siinä sitten ihan näkyvillä. Ja sitten täältä paljastuu itse Music Frame. Eli tää on se näkymä, mikä siellä taulun takana on, eli kaiutin löytyy siitä ja sitten pari kaiutinta tuolta takaa. Ja siellä on myös noin muut liitännät. Ja niin kuin lapussa lukee, niin tukee Dolby Atmos ääntä. Ja tässä on nyt sitten kuvakehys. Siihen on helppo vaihtaa toi kuva sitten tuolta vaan takaa. Klipsit auki ja kuvan vaihtoon. Käyttöönotto oli suhteellisen yksinkertaista, varsinkin kun itseltä kotoa löytyy toi Samsungin SmartThings Hubi, niin se suoraan sitten tunnisti tuolta SmartThings-sovelluksen kautta, että hei, nythän meillä on täällä tämmöinen uusi laite, ja sitten siinä tapahtui muutamia asioita. Bitit vilisi hetken aikaa, ja sen jälkeen toi Music Frame oli käyttökunnossa. Eli sitten sieltä oli helppo, vaikka jos nyt vaikka Spotifyn kautta kuuntelee musiikkia, niin sieltä vaan valitsee, että otetaankin tuo Music Frame ja sieltä kautta toistetaan musiikkia. Ja luonnollisesti tämä toimii aika hyvin yhteen jonkun vaikka Samsungin soundbarin tai muun vastaavan kanssa tai Samsungin telkkarin ja niin edespäin. Se täytyy sanoa, että kun mä ekan kerran laitoin tuon päälle, niin mä oikeasti ihan aidosti yllättyen, että sieltä lähti suhteellisen paljon meteliä. Ja siis meteliä positiivisessa mielessä. Herranjestä, nyt lähtee ääni. Mun mielestä toi nyt on kuitenkin tommonen suhteellisen kompaktin kokoinen laitos, niin sieltä lähtee kyllä sitten ääntä ja ihan kunnolla. Liitäntöähän tuolta tosiaan löytyy toi optinen liitäntä ja sitten tommonen SmartThings dongle, sä saat sitten sen sinne, eli silloin se toimii SmartThings hubina. Eli suhteellisen monipuolinen laite kuitenkin. Ja mä tykkään tosta konseptista sinänsä, että tommosia kaiutin elementtejä ja muita vastaavia, ne tavallaan niin kuin piiloutuu tai on osa sitä kodin sisustusta, että siellä ei ole sitten erikseen, että nyt mulla on tässä kaiutin ja tässä kaiutin, vaan sulla on seinillä taulu, joka toistaa ääntä. Niin mä tykkään ihan aidosti ton tyyppistä konseptista, että se tekniikka, ensinnäkin se on suurin piirtein helppokäyttöistä ja sitten, että se ei ole koko ajan siinä silmillä. Niin siinä mielessä tämä Samsungin Music Frame vaikuttaa ihan hauskalta tuttavuudelta kyllä. Toi Music Frame tukee myös noita älykotiratkaisuja vähän SmartThingsia laajemmin, eli sieltä löytyy sisäänrakennettuna Alexa, ja sitten se tukee tuota Google Home-järjestelmää. Eli käytännössä siellä on mikrofoni, mikä kuuntelee, sen saa kytkettyä päälle tai pois. Eli jos tämmöisiä on käytössä teillä, niin sekin on hyödynnettävissä. Mä tykkään itse laitteista, missä on fyysiset hallintapainikkeet, ja tästäkin niitä löytyy, eli tuo kylissä on ensimmäinen ylinnämmäinen nappi, sieltä päätetään, mikä se yhteysmuoto on, onko se Bluetooth, Wi-Fi vai sitten toi optinen liitäntä. Bluetooth. Digital audio in. Wi-Fi. No sit siinä on äänenvoimakkuuspainikkeet ja sit siellä alhaalla on nappi, mistä sitten kytketään toi mikki päälle tai pois. Mic on. Mic off.
Tuossa paketin mukanahan tulee nyt toi kuva, mikä tuossa nyt on näkynyt, ja sinne on helppo vaihtaa sitten se toinen mukana tullut kuva. Eli tällä tavalla kuvanvaihto onnistuu, eli pykälä kerrallaan vaan auki, ja tämä onnistuu siis käytännössä kirjaimellisesti ihan yhdellä kädellä. Sinne vaan sitten liuutetaan uusi kuva paikalleen, ja siellä on kuva paikallaan, ja sitten vaan kansi kiinni. Noin. Ja sun ei tarvitse tyytyä näihin kuviin, vaan sä voit sitten vaikka tulostaa tai muuta vastaavaa, laittaa jonkun valokuvan sinne tai vaikka lapsen taideteoksen tai muuta vastaavaa. Eli sinne pystyy sitä taidetta sitten vaihtamaan halutessaan. Mutta näin, nyt otettiin tämmönen pintakuopaisu Samsung Music Frameen. Niin kuin sanoin, hauska konsepti. Ja kyllä mä uskoisin, että toi ihan hyvin toimii. Jo semmoisessa kodissa, missä on Samsungin laitteita itsessään, SmartThingsia tai muuta vastaavaa, mutta sitten ihan myös sellaisenaankin, että sulle ei tarvitse olla semmoinen älytön Samsung-ekosysteemi kotona. Se toimii ihan hyvin Bluetooth-kaiuttimena tai muuta vastaavaa. Niin oikeinkin näppärä laitos. Mut hei, tässä tää video. Ja ei muuta kuin nähdään taas ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.